No niin. Olisi niin paljon kuin ensimmäinen video. Mä pistän tähän seuraavaksi kuvia, että minkä näköinen tämä auto oli, kun mä sen ostin. Tai auto ja auto, mutta tämmönen E28 raato löytyi. Toki se oli onneksi ennen minua jo pelastettu museoinnilta, että OEM Plus miesten ei tarvi nostaa verenpainetta. Tämä oli aloitettu jo ennen minua, mutta mä teen siitä nyt itselleni drifteri. Ja tosiaan kuvissa näkyy, niin se oli tuolla melkein rullaava. Renkaat sojotti mihin sattuu. Siellä oli joku 4/6 modatut tukivarret ja olokaakselit ja 3/6 etukelekkaa ja hammastanko ei ollut ollenkaan, moottori ei ollut ollenkaan. Joku kempattu 188 perää ja aika tuommoinen raatokoppa. Seissyi jossain pihalla, että kaikki kaaret ruosteensa ja näin, mutta siitä ruvettiin sitten tekemään. Ja nyt ollaan sitten tässä pisteeseen. 1,5 vuotta myöhemmin. Mistähän mä aloitan? Aloitetaan nyt täältä peräpäästä, kun me ollaan täällä. Lattia ei oo. Siellä on syylläri spalli flekteillä. Takajäähdin. Tankki. Tuommoisen paloseinän tein tuohon jo. Paisuntasäiliö ja siellä on keruusäiliö ja näkyykö tuolta? No ei se nyt oikein näy, mutta siellä on jo tankilta keruusäiliölle pumppuja. Se on jo sillä aika hyvällä mallilla. Takakaaret on isonnettu. Mahtuu joustaahan. No nämä vanteet ei tähän jää, mutta piti niille silti tehdä tilaa. Sitten me lukee täällä Volvo. Täällä on tosiaan, mistäs helekatista tuo oli? Niinkö siellä on tommonen paskakärryakseli. Se taisi olla, oliko se nyt Fordi Explorerista vai Excursionista? Fordin 88 tai 8.8 perää siellä kitkalukollinen. Ja sisältä on tosiaan kaaret on maalattu, hytti on maalattu sisältä, paloseinä tuolle. Akku on siellä jo hollillansa. Tuolta menee nuo, tein nyt tullaan tänne hytin sisäpuolelle nuo jäähytyslinjat, en tiedä. Ei nyt ole se paras vaihtoehto, mutta toimiihan ne noinkin. Voi olla vaan, että täällä tarkenee täällä hytissä aika hyvin, mutta laitetaan sitten jotain räppänöitä. Täällä on pedalboksi on siinä rattipikairrotuksella. Gear-motiivelta tuli kippi, koska meillä on Bemari GS653DZ-laatikko siellä. E60 Bemarista takaluukun sarana. Mahtava käsijarru. Ei ota polvea. Kojelauan tein itse tuommoisen kuitusen. Se siinä ootteleepi hiilikuitukangasta, niin päällystetäänpä se sillä. Tehdään nyt semmonen vähän feikki hiilikuitukojelauta, mutta eipä se nyt, minä tässä mitään grammoja laske tämän kanssa. Kunhan saadaan se, että se on tukeva ja nätin näköinen. No, etupäähän meillä on
tosiaan niin kuin näitte, niin siellä ei mitään moottoria ollut, niin no nyt siellä sitten on L:ssä. Se on valaamispaketti jo. Se on täysin takorojuilla ja alustavasti säädetty ja penkattukin. Toki tässä nyt on kaikenlaista muutosta, että pitää sillä mennä penkkiin, kun jahka saa tämän siihen malliin. Voi vaan. Katsotaan niitä sitten, kun mennään sinne dynoon, että mitä sinne nyt sitten loppuviimein laitetaan. Etupuskuri jo hahmottelin tuossa valmiiksi erittäin omantakeisella tyylillä. Se on 3/4. Ja siitä mä voinkin kertoa sitten enemmän, että millä tyylillä mä tuon etupuskurin tein ja tuon kojelauan tein. Niin näytetäänpi seuraavaa, tai niin sanotusti ykkösvideo on sitten, että miten mä näitä korijuttuja tähän teen, koska eihän tämmöiseen nyt mitään valmiita koriosia häävin kukaan tee tai löydy, tai nyt muutenkin haluan tehdä sitä oman näköisen. Ne M535i-korisarjat on nyt jo niin nähty ja ne kuuluu vähän niihin entisöintiprojekteihin. Tehdään tämmöiseen sutiin-vehkeeseen vähän erilaiset. No tuollakin mä tein. Tuolla lievähkö Rocket Bunny-tyyppisesti nuo paklaan ja kittaan tuohon saumattomaksi noihin paneeleihin ja niistä olisi sitten tarkoitus muotittaa koko vekoti, että saa tehdä sitten hiilikuitusena tai karbon-kevlaria. Katsotaan nyt kumpaan päädytään. Että takanakin on tulleepi sitten tuolla ja no päädyt tuohon tyyliin. Ne on siinä hahmollansa jo. Ei siinä. Koitetaan, jos se tähän nyt on mennyt 1,5 vuotta siitä lähtötilanteesta, niin ollaanpi tässä pisteeseen. Mutta jos nyt ruvettaisiin sillä vähän enempi iso remmi päällä tekehän näitä, jos sen vaikka saisi kesäksi ajoon. Niin ruvetaan harrastelemaan ja katsotaan, jos seuraavaan videoon tehtäisiin nuo sivuhelmat, niin saisi sitä pikkuhiljaa sitten siihen kastiin, että voisi maalata tuon kopan ulkoa. Niin joo, ja eihän mä edes muistanut sanoa, että tämähän tosiaan mä tein tähän, se on vähän semmonen jännä. Ja tosiaan aika lailla tuosta kohtaa katkasin tämän rungon silloin ja siellä on nyt tosiaan täällä etupäässäkin, niin kuin näette, niin sielläkin on Volvo. Niin siellä on 940 Volvoon etuakselisto ja systeemit. Joo. Voin kuvaathan tarkemmin kaikki sitten, kun päästään niin vauhtiin tämän homman kanssa. Päästään nyt suurin piirtein kärryille, että mikä juttu ja niin päin pois. En minä tiedä, mitä tästä vielä tulee, mutta sen näkee sitten. Tehdään itelle höntsä. Eihän tämä mihinkään sarjoihin käy, mutta ei sen tarvikaan. Minä teen itselle auton. Erilaisen auton.
Katsotaan miten se sitten ruopii. Seuraavaan jaksoon. Heippa!